Tervetuloa mun uuden Fortnite-videon pariin, se on Panu täällä taas. Tässä videossa me vedetään 26 tapon voitto FNCS Pyrken kaa. Mun 1v1-mapista on korjattu tää hyppibugi, mitkä jotkut teistä ehkä huomas. Eli jos haluat mennä ottaa 1v1, niin mun mapikoodi on tossa. Jos haluat mennä ottaa Zonevarsia suomalaisten kaa, niin mapin koodi on tossa. Jos haluat ottaa Martos Boxfightteja suomalaisessa mapissa, niin koodi on tossa. Nämä kaikki löytyy myös deskistä. Ja muista laittaa koodi Basu Item Shopiin, parasta tapa tukea meitsiä ilmaiseksi arvosuudesta kaikki, jotka käyttää mun koodia. Tilaa kanava, jos on vielä tehnyt sitä, ja liity mun Discordi, jos oot tehnyt sitä, siihenkin linkki löytyy deskistä. Ja nyt nauttikaa videosta. Missä ne on? Mä oon niitä alapuolella. Mä okay. Pora niit. Tuu. Hittasin tois 60. Rekoni. Toinen ihan vitsi lovi. Valkanakin ni white. Mä hiilan. Mä menin selkä. Tulee vittu riot sieltin kaa täältä. Ai. Muuta vähän backka. Mä oon niiden selässä. Joo. Ei ku mitä? Ei mikä toi riot sieltä. Backke. Toinen. Se on ihan ykkönen se. Mä vedän minä. Tää on ihan k***n kringe fight. Kräkki taas se valkoinen. Jäi. Ei yksi bännellä tai paska. Juu, mitä vit. Tässä vie kaikki. Neljä jäi stepit. Meni tonne taloon sisään. Täältä päällä. 50, tuu seuraamaan, mennä päällä. Mä oon päällä. Okei, seuraamaan. Tää on ihan lovi, tää toinen. Joo, toinen jäi. Jäi. Nice. Tässä vuoren päällä, varo. Joo, mä vedän mehen Maria, mennään tappaan. Mennään tuu. Tuu. Mä tarvin raksaa, päässä. Oi. Mulla ei myöskään tää. Mä oon tässä päällä. Tää nää hyppää juna. Ei mä joo, mä tipuin sieltä. Mä tuun uudestaan grapplerille. 80. Mä oon tässä junassa. Tää on vähän lisää. Ei, lähetä. Tää on tiime. Mulla ei oikein raksaa tähän. Okei, okay, tuu tähän puskaan. Mä droppa raksaa. Mä tappaan ne siitä alhaalta. Ota tosta. Mullakaan ei oo kyllä ihan hirveästi raksaa. Mitä joo, yksi tiimi istuu tuolta. Ai, ja mä saan snipusta. Sillä. 29. Se toinenkin tiimi on kanssa fightaa niin. Joo. Mä olis se vaan neljä. Mennään täs, otta meiltä. Katolla. Onks toi joku uusi tiimi? On. Kuusi ei jätä. Elä jaksa. Mulla ei oikeesti raksaa. Jos okay. Mä menen päälle se laserat. Mä yhtä vähän ammuttoin, niin ihan hirveesti osunut kyllä. Hei nyt! Tämpäsäpä juu. Ei. Mun boksi! Jäi. Nois. Mä oon tästä näin. Tässä on raksaa tyyli. 80. Tilla hetki. Se on ylhäällä. Joo, sillä mun pitää. No okei, okay, mun pitää hiilaa. Tapassa vaan. Saat. Jäi. Nice. Onks tuolla talousia nyt vielä kaksi äijää? Tää on kokonainen duo. Juu, vissiin neljä äijää vielä. Räkki yhtä. Mä vedän fissiä tuu tänne. Mä vedin jo. Jäi. No niin mennä. Tuu. 30. Yks AP. Jäi, nice. No nyt voidaan jatkaa matkaa. Täällä tässä voi olla vielä lisää ei. Tappia. Kräkki toinen. Joo, me hakenna. Mä näytän päällä. Joo, mä näen. Ai, toinen pumppas mua. Meina saa. Kräkki se. 63 vaihtii. Nice. Toinen yritti sampaa mut. Mä vedän mini. Kräkki. Nice. Mä vähän ihan spoksi. Ai vittu. On mun mitään hiilaa vieläkin. Ne on molemmat sit oli crackkejä ainakin. Mä menin saada snipuista jotain muualta sit yhdessä. Mulla on full boxi. Jäi 124, tuu selkä äkkiä. Jäi. Tässä on meidän rikissä ollut. Oh. Mä kyllä saan tätä vähän. Mee toi, mä cracki. Jäi. Nice. Mennään tappaan nice. Toista. Mun tossa on kaksi loppari vittu, mä pelaan noin. Joo, mulla on ne. Mä tuun. Tällä.
Mä takaa. Cracki toinen 126. Mene alas, mä lähden päälle. Tonne mulla on. Jäi. Juu, mä katoisin. Full box. Nice. Jäi. Nice. Tossa noin. Missä? Mene siplainilla. Okei. Okay. Ei tota oikein. Mihin suuntaan? Toho. Hyppäs veteen. Okei. Okay. Mä lähden sinne päin. Joo, mä tuun. Missä? Mädää. Cracki, vaihti. Kaksysi vaihti. Ammu ilmaa. Miks neljä vaihti? Ei vittu voi osua ilmaa. No, tossa on joku suus. Tos tuli ulos just kaks äijää. Aika. Kräplää tähän vuoren päällä. 99 toiseen. 20 toista. Yks ave. Toi on pois. Yks sillä. Mahan se. Joo, mahan se toisa. Lähtee karkuun. Varo toisella sitten snipu. Joo. Haittiin snipu äijä. Jäi toinen. Nice. Toinen mulla on täällä haitis. Venä, mä otan finin tästä. Latan asetta. Tuu sitten. Full box. Mä asunkaan. Jäi. Nice. Mä vedän tän biikin. Joo. Haluatko mennä pärää tuolta vuoren päältä? Ei, menee tuonne jahdille, se soolo menee tuolla jahdille. Oliko sulla vaihti hiiliä? Mun on kaks lopperia, Heitä toi. Tos. Mä pidän tää yhden vielä kannassa. Samaskinen. Tuu se perässä, on niitä kaks, se perässä. Cracki se on sun. Jäi. Tääkin on cracki, mä saan tää. Ehkä. Ei, mä tän nopea finne. Fightte. Lol. Griffasi. Jatsil fightaa tai jossain täällä. Joo, mennä. Joo, tonne noin. Eikö tossa noin. Messen box. Kiusa sitä. Mitä paskaa? 60 sitä äijää sitten päällä. Antaa tossa olla vaikka juosta, mutta tapetaan toi. Lähtee karkuun. Eikö onks mitä? Nää tulee olla stormissa. Joo. 29. Tässä on uusi tiimi tässä alueellakin. Okei, nää lähtee alueella. Ei mitään. Eiku nää, tässä mun ees. Tää on yksin, tässä on olla. Eiku aina se tuolla kauempana menee filtso. Eiku joo, näitä on. Tuu alueelle. Siinä on kaks duoa. Mä toin ehkä uusi. Mä seinän. Mä menen toisella puolella. Ei sen kaveri on kyllä se jossain. Lähti stormiin. Anna mennä. Mennä etsiin sulle hiili tässä jostain. Tuu. Itse on 5 tikki. Se kuolee sinne. On tyyliin. Tarvii hiili jostain. Tuolta ainakin saisi hiiliä varmaan. Oota. Onks mitä tossa? Ei, tossa panda käy. Vedä noin. Munkin pitää. Mutta täytyy vetää ehkä. No joo. En mä saa nyt panda. Kyllä mä haen ennen sulle. Hei, tuolta tuolta. Amu. Tässä lähelläkin. Tässä lähellä. Okei, okay, tää on suolta. Tapan nyt tää vaan. Jälkeen semmoinen. 30. Muu pull! Jäi. Hyvä. Mä haen sulle ne panda käteen, tuu. Yes. Jätin isot tohon. Täällä on suola. Okay. Ton kiven takan. Okay. Eiku, saat sen isot kantaa, saatko? Se. Nice, käydä hakee lootit. Joo. Mä en saa ottaa tikkiä tarvitse. Joo, älä ota. Mulla on nää panda kät mukana. Tässä näin päällä tyyli. Ei ku ei, sieltä alla. Tuu tähän päälle. Täällä sitten safe sikätä. Saa sanaa pandaket kantoa, että voit vetää näitä kun tarvii. Onks jotain? Ei tossa. Joo, anna vaan pandaket. Tos. Saat sanaa... Tos. Ota. Eikä ottaa piki. Joo. Tuu. Täällä on sitten vaan 8 ei enää mikään kiinni. Joo. Tää menee karkuun täällä. Yks duo meidän lisäksi. Se on se ainoa duo. No nää tyyliin. Joo, no nää. Näillä olisi medaljongit kans. 30.
Cracki toinen. Nice, mä varaan toisella suunnasta. Jäi toinen. Nice. Jäi toinen. Hyvä. Mä sain flapperinkin tosta ja kaikkea. Nice, mä vedän medarin täältä ajalta. Tässä on tasometrilta 3 medaria. Okei. Okay. Tuo on pusella soola. Ammuista 90. Ja tää jäi. Toi on cracki, mä haen tää äijä. Scouta missä ne menee lisää vihuja. Jäi. Juu, se on 2 sooloina. Tai joo tässä, ei ku, juu täällä toinen. Aa, vika on varmaan tossa metalliboksessa. Eiku vika on tossa mun luon. Joo. Joo, okei, okei. Muistin laittaa koodi vaan suite, sopii parasta, tulkaa metsi ilmaisesti, asustaa kaikkea, metsi koodi, ja musta on jne. On helppo FNCS.